Mikael, se olisi sun 15 minuuttia kuuluisuudessa. Nytkö mä pääsen sen käyttämään? Kaikki nämä vuodet tähän hetkeen tämä sitten kulminoituu. Noniin. Onneksi olkoon tuosta lehdestä. Näyttää oikein hyvältä. Vanhuus on täällä mun puheenvuoro aiheena ja musta on hauskaa käyttää sanaa vanhuus, koska aina kaikki yrittää sanoa mulle, että kun pitää puhua ikäihmisistä. Ja musta tuntuu, että tämä ikäihmis-vanhuskeskustelu ehkä kertoo siitä, mistä on kysymys. Se, minkä takia tässä on ongelmia liittyen vanhuuteen, on todennäköisesti, ei varmasti, mutta todennäköisesti pikemminkin kysymys siitä, että ihmiset näkee siinä sen oman vanhenemisensa ja siihen liittyy ne omat pelot. Mä olin aikoinaan töissä vanhusten sairaalassa 2 kesää ja siellä oli todellakin huonossa jamassa olevia iäkkäitä ihmisiä, pystynyt enää liikkumaan, makuhaavoja ja kaikkea tällaista. En pilaa teidän iltapäivää tällä, mutta kun se porukka, joka tuli näitä katsomaan, niin voi sanoa, että 50 plus, kun tuli ekaa kertaa katsomaan tällaista vanhusosastoa, tämä on siis 90-luvun alussa, niin siinä hyvä, että jalat kantoi ulos, kun ne järkytty niin syvästi, eikä tullut enää toista kertaa sinä kesänä. Nuoremmille se ei ollut niinkään se iso ongelma, ja musta tuntuu, että tästä löytyy se avain tämän niin kuin vanhuuden uuden kunnian rakentamiseen. Siis sen ymmärtämiseen, että ihmiset vanhenee, se kuuluu tähän elämään, ja että nuorena on kaikilla hauskaa, vanheneminen on taidetta, mutta se ei tee sitä elämästä yhtään sen vaarallisempaa päinvastoin. Ja jos tälle perustalle lähtee rakentamaan tätä uutta asentoa, niin sen jälkeen niin kuin toisena tulee tämä toinen tärkeä, tämä tuottavuusnäkökulma. Ja minusta tuntuu, että tämä on se kokonaisuus, jolla pitäisi edetä. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa? No ensinnäkin sitä, että on hirveän mun mielestä hyvä kaikkien ymmärtää siihen vanhenemiseen liittyvät ongelmat, ne kasautuu sinne loppuun yleensä. Että jos ihmiset nyt elää niin, että joka toinen 100-vuotiaaksi, siis tämän päivän pikkuvauva tyttö, niin ei se ole niin, että siitä 6-5 sinne 100 ollaan sitten siellä saattohoidossa, vaan se on sitten se 98-100, se ongelmallisempi vaihe. Ja jos mietitään, että mitä tämä aika kaipaa ihmisiltä, jotta tulisi arvostusta, niin sen nuoruuden ja hauskan näköisyyden ohessa on onneksi se raha. Kuluttamisestahan on hirveästi pulaa. Et maailmasta löytyy tehtaita täyttämään tämän planeetan millä tahansa hilavitkuttimilla, mutta se mistä on pulaa on kuluttaja, joka ostaa tätä. Mä tein tuon gradun aikoinani perimysoikeudesta ja siihen aikaan keskimäärin ihmiset peri vanhempansa 55-vuotiaana. Varmaan on menty eteenpäin, mutta silti jännästi se sukupolvelta toiselle siirtyvä miljardien vuo kolahtaa juuri siihen 5565 rakoon useimmille. Joka tarkoittaa sitä, että sitä ostovoimaa on huikeasti samaan aikaan, kun tapahtuu jotain. Mitä tapahtuu kokoomuksen mukaan vähän myöhemmin ja SDP:n mukaan 63-vuotiaana? Mennään aikaisintaan eläkkeelle, koska silloin on aikaa. Ja jos rupeaa miettimään, kuinka moni teistä on jossain vapaaehtoistyössä, järjestöissä. Suuri ongelmahan on se aika. Miten saada ihmiset mukaan, kun ei ole aikaa. Kun on se perhe ja työ ja kaikkea, ei ole aikaa. Näillä on. Eli on rahaa ja sitten on aikaa. Jopa niin, mun mielestä oli vähän surullinen tieto Yleisradion tutkimusten mukaan. Suomesta löytyy ihmisiä, tietenkin eläkkeellä olevia, jotka käyttää yli 10 tuntia vuorokaudessa television katseluun. Miettikää. Sinne menee kaikki. Ihan sama mitä tulee, kaikki katsotaan. Se kertoo siitä, että on liikaa aikaa. Totta kai se kertoo myös pohjattomasta yksinäisyydestä. Siellä vanhustensairaalassa mietin monta kertaa sitä, että miten on niin mahdollista, että on yksinäisiä vanhuksia vierekkäin 100 rivissä. Että miksei ne keskustele toistensa kanssa. Sama juttu toimii vanhemmilla ihmisillä kuin nuoremmilla. Ei ne vanhukset halua toisten vanhusten kanssa olla. Ne haluaisi olla nuorten kanssa. Silloin kun mä olin vielä vähän nuorekkaammassa kunnossa, niin mä olin tosi hyvää seuraa niille. Nyt jos miettii tätä kokonaisuutta, niin tässä on mun mielestä huikea pohja tämmöiselle kansalliselle liiketoiminnalle ja kokonaiselle palvelukonseptille, jossa yhdistyy siis se raha ja sitten yhdistyy se aika.
Mun mielestä aika monesti tehdään erilaisissa virallisissa puheenvuoroissa se virhe, että vanhuspalvelut yhdistetään siihen saattohoitotyyppiseen kädestä pitämiseen ja siihen kremppaamisvaiheeseen, kun itse asiassa sitä edeltää kymmenien vuosien hemmetin niin kuin aktiivinen aika, jolloin kaikki kiinnostaa, on kokemusta ja sitten on rahaa ja aikaa yhtä aikaa. Jolloin koko tämä suuntautuminen mun mielestä on niin kuin Suomessa unohtunut. Ja tietyllä tavalla se ehkä selittyy sillä, että suuret ikäluokat, jotka nyt elää tätä vaihetta, mun elänyt nuoruuden sellaisessa maailmassa, jossa piti olla vaatimaton, tehdä asiat itse. Jos katsoo noiden vuorineuvosten haastatteluja, 40-luvulla syntyneiden, niin nehän kaikki kertoo, miten kurja lapsuus niillä oli. Miten ne on niin kuin siellä kävellyt paljaa jaloin 8 kilometriä talvella kouluun. Koska se on se arvomaailma, että tehdään itse. Tähän on tosi vaikea saada sitä, joka mun ikäisillä on aika itsestäänselvää, että itsensä hellittely, niin kuin naistelle puhuu, on täysin ok. Mä näen tämän myös sillä lailla suurempana kokonaisuutena, että jos tätä kautta löytyy se vanhusmyönteinen asenne, koska se tulee sen asiakkuuden kautta, se tulee sen kautta, kun nähdään, että kysymys ei tosiaankaan ole mistään näiden niin kuin vanhojen tarinoiden kauhukertomuksista, jossa niin kuin potilaita hoidetaan mahdollisimman halvalla ja isosti, vaan se kääntyy sellaiseen asentoon, jossa se vanhus on asiakas, elämyksiä etsivä asiakas. Jos se kunta alkaa vaikuttaa esimerkiksi sen alan arvostukseen, koulutukseen, johtamisjärjestelmään, 15 minuutissa ei ehdi kaikkea näitä käydä läpi, niin te näette, että tässä on mahdollisuus synnyttää aikamoinen liiketoiminta-ala, jonka se suurin vahvuus on siinä, että tämä sama ongelma kohtaa lähes kaikkia länsimaita Suomen ympäristössä. Ja Itä-Eurooppa, varsinkin Venäjä, on siinä mielessä mielenkiintoinen, että kun siellä on sitä hyvinvoivaa keskiluokkaa, niin heidän kulttuuriinsa kuuluu vahvemmin kuin suomalaiseen kulttuuriin vanhemmista huolen pitäminen. Voitte vaan miettiä, kuinka turvallisin mielin Sergei voi jättää isovanhempansa tai vanhempansa suomalaisen palveluyhteiskunnan hoimaan, kun tietää, että tämä toimii, tämä kuvio. Pari tämmöistä hauskaa yksityiskohtaa, jotka ehkä toimii tämän tilaisuuden isäntien osalle pienenä varoituksena. Nimittäin tämä ihmisen elämä. Tänään luin lehdestä, että kuoli viimeinen ensimmäisessä maailmansodassa rintamalla taistellut mies Australiassa. Kai se kuoli vähän aikaa sitten, mutta tänään oli uutinen. Miettikää, ensimmäisessä maailmansodassa. Se on siinä toisen maailmansodan jälkeen jäänyt eläkkeelle. Suunnilleen silloin, kun Kekkonen aloitti presidenttinä. Tai jos tämän saman kertoo vielä selkeämmin, mä luin Hesarista silloisen maailman vanhimman naisen haastattelun, joka eli yli 120-vuotiaaksi, muistaakseni, voisiko 115. Sillä ei ole väliä. Parisilainen mimmi, joka oli 70-vuotiaana tehnyt jonkun ahväärimiehen kanssa sopimuksen, että se myi sen asunnon vähän halvemmalla tälle bisnesmiehelle, ja sitten siihen myyntisopimukseen tuli ehto, että se saa asua siinä asunnossa loppuelämänsä. Ja tämä sopimus ilmaiseksi. Tämä sopimus oli tehty 50 vuotta sitten. Niin siinä oli tullut sen bisnesmiehen pojan poika jo sopimuspartneriksi. Ja ehkä tähän on hyvä lopettaa, että kun te mietitte sitä ihan posketonta aikajännettä, joka vanhuuteen liittyy, ja sitten sitä kokemusperää, ja sitten sitä arvostusta. Nimittäin se sama arvostus, joka rakentuu sotaveteraaneihin. Sehän on Suomessa täysin ehdotonta ja ansaittua. Niin se osoittaa, että ei ole mitenkään poissuljettua asenteellisesti ottaa hattua päästä ja kumartaa syvään johonkin sellaiseen, joka liittyy vanhuuteen. Tämä perintö ja muu raha, varallisuus, paremmat eläkkeet, ostovoima, sitten se aika, jota on, siihen liittyvä koko tämän klusterin synty, brändäys. Onneksi Reen tulee tänne, se voi jatkaa, koska silloin hurja paljon vahvempi jatko juuri tästä, mihin mä lopetin. Et nyt toivottavasti yleisö on alttiina kuuntelemaan Alfin suusta, miten me tehdään tästä vanhuudesta tälle yhteiskunnalle jotain tosi mahtavaa. Kiitoksia. Kiitos paljon. Täytyy sanoa, että kyllä kannatti sua odottaa. Ensinnäkin nähtiin toi upea auto. Mikä se muuten on toi sun auto? Kerro nyt. Pitää vähän kertoa, nimittäin toi on se auto, josta Timo Soini on mua arvostellut.
Ei. Joo, se sanoi jossain haastattelussa, että kun mä ajan tolla, niin mä kadotan kontaktipinnan äänestäjiä. Mä oon kyllä päinvastaista mieltä. Kun ottaa katon alas, se on tosi lähellä. Mutta tässä on yksi viesti. Itse asiassa toi auto on sama, mitä kravatin pois jättäminen oli Yleisradiossa. Joka organisaatiossa pitäisi kertoa, että on ok olla erilainen. Ja silloin kun mä lähdin mukaan Demarin puoluesihteeriksi, mä mietin, että mikä on kaikkein erilaisinta, mitä SDP:ssä ikinä voi tehdä, jos mä keksin, että urheiluauto. Se oikein loistava. Kiitoksia. Siinä oli mun mielestä yksi sun toinenkin hyvin viisas sana. Ja mun mielestä erilaisuus on mieletöntä. Nyt vielä kun Aira Samuliin tuli tänne paikalle, hei, positiivinen erilaisuus. Ja tämä on nyt mun mielestä tämä, mitä kun puhutaan Proud Ageista, niin mun mielestä tämä on semmoista erilaisuutta. Otetaan ihan oikeasti niin kuin tämä vanhuus ja lähdetään miettimään sitä, että mitä kaikkea hyvää siinä voi olla. Ja mun mielestä siinä voi ihan rohkeasti myös alkaa puhua tässä, että mitkä on esimerkiksi liiketoimintamahdollisuudet. Anteeksi, mä tuun kauppakorkeakoulusta ja olen Finprolla ja me mietitään aina siellä tosiaan näitä pieniä yrityksiä, miten me saataisiin Suomelle tätä innovaatioita ja miten me saataisiin työllisyyttä ja muuta. Ja tässä on nyt yksi semmoinen haaste, väestön ikääntyminen. Se on haaste, se on mahdollisuus. Miten me pystytään siihen vastaamaan ja tuottamaan innovaatioita ja toimimaan sen mukaan. Mä näen, että siinä meillä olisi niin kuin kansainvälistä kilpailukykyä myös tulevaisuudessa. Ihanaa, mä sain tämän bullshit-bingon kaikki sanat tähän mahtumaan. Kansainvälinen kilpailukyky, innovaatio ja muuta. Mutta näin.